Väriläiskä on semmoinen, jossa suunnitellaan tänne Piipooseen näyttely. Me maalattiin vähän niin kuin erilaisia värejä ja kerrottiin, minkä värisiä erilaisia rakkauksia meidän mielestä on. Ja sitten se käytti niitä meidän asiantuntijajuttuja sen näyttelyn kasaamiseen. No, nämä oli siellä surullisina ja ne kaipasi halia. Kun niitä halas näin, niin sitten niille tuli iloinen mieli ja ne muuttui tämmöisiksi iloisiksi. Kyllä lapset voi tehdä. Mä ainakin ajattelen, että me osataan tehdä paremmin taidetta kuin tää aikuiset. Meillä on kato enemmän mielikuvitusta kuin aikuisilla. Niin me saadaan tehtyä sitä paremmin, kun meillä on mielikuvitusta. Me ei tiedetä ihan kaikkea, niin me keksitään siihen omat ratkaisut. Mun mielestä tää näyttelyn ja se Väriläiskä oli silleen niin kuin kiva tehdä ja siellä oli aika kivoja juttuja. Että kannattaa tulla Väriläiskään, kun siellä on niin kiva, jos niinku haluaa taiteilla vaikka ja suunnitella. Tuhannet kiitokset ja toivottavasti nähdään pian uudelleen. Kiitos. Moi moi!